No niin, hyvää iltaa ja kiva nähdä, että tämä tapahtuma on kerännyt näin paljon yleisöä. Mä oon osalle teistä vielä vähän vieraampi, mutta mä oon Kosken Susanna ja mä tuun Vaasasta. Mä oon kotoisin Laihialta. Siellä mä oon, kyllä, Laihia on ollut perinteisesti hyvin vahvasti edustettuna myöskin KNL:ssä. Ja sieltä mä oon pari mutkaa tehnyt maailmalle ja aika semmoinen vauhdikas teini-ikä sai mut ymmärtämään, että jos mä pikkupaikkakunnalta haluan johonkin joskus päästä, niin koulutus on paras menolippu maailmalle. Meidän perhe muutti Englantiin, kun mä olin 4-vuotias ja mä oon siellä Thatcherin Britanniassa aloittanut urani koulun kävijänä. Ja se jatkui sitten Vaasaan lukioon ja siihen mä tympäännyin vuoden jälkeen ja lähdin sitten töihin Saksaan vuodeksi. Siellä mä tajusin, että jos maailmaa haluaa muuttaa, niin asioihin pitää pystyä vaikuttamaan. Ja lähdin sitten opiskelemaan Vaasan yliopistoon, Eurooppa-hallintoa. Mä oon valmistunut hallintotieteiden maisteriksi vuonna 2009 pääaineena Eurooppa-hallinto, talousoikeus ja julkisoikeus sitten siinä sivussa. Ja tämä opiskelu yliopistossa vei aikoinaan mukaan myöskin siihen opiskelijapolitiikkaan ja ylioppilaskuntatoimintaan. Ja se on antanut varmaan yhden sysäyksen myös sille poliittiselle uralle niin sanotusti ja kiinnostukseen lähteä tekemään tätä asiaa ihan ammatikseen. Ja kunnallisvaaleissa on ollut ehdolla kahdesti ja on nyt käytännössä toisen kauden valtuutettu Vaasassa. Ja jos nyt kokoomustaustaa sillä viisi kertoisin, että mulla on puolueyhteisöstä aika laajaa kokemusta. Mä oon kokoomusnuoriin liittynyt vuonna 2009. Sitä ennen mä oon opiskelija-aikana toiminut kampusporvareiden puheenjohtajana ja siellä yliopistolla Tuhatkunnan paikkarin toiminnassa kovin aktiivisesti. Ja sitten siirryn tosiaan valmistuttuani kokoomusnuoriin. Piiritasolla on ollut ukkopiirihallituksessa ja puoluevaltuustossa on ollut valittuna kahdesti, mutta nyt kun viime marraskuussa mut valittiin Pohjanmaan kokoomuksen puheenjohtajaksi, mikä sikäli oli historiallinen virstanpylväs myös niin kuin Pohjanmaalle ennen kaikkea, mutta myöskin kokoomusnuorille, koska on historiallista, että näin nuori nainen johtaa niin konservatiivista ja kookasta piiriä kuin Pohjanmaa tänä päivänä on. Ja siitä on kaikkien syytä iloita. Ja työkokemusta mulla on oikeastaan kertynyt aika pitkälle ja mä oon silloin opiskeluaikaan työskennellyt pitkään sosiaali- ja terveysalalla ja sen jälkeen pankki- ja rahoitusmaailmassa ja erilaisissa myynti- ja markkinointitehtävissä eri yrityksissä ja tällä hetkellä mä työskentelen metalliyrityksessä prosessien kehittäjänä, eli aika paljon myös ne työelämän kokemukset mä uskon, että auttaa tässäkin tehtävässä ja mihin tahansa, missä elämässä eteenpäin pyrkii. No jos ihan muutamalla sanalla, että minkä takia mä nyt on ehdolla kokoomusnuorten puheenjohtajaksi, niin ihan sen takia, että mulle tässä on kysymys koko puolueyhteisöstä, ei suinkaan pelkästään KNL:stä, vaan koko puolueyhteisöstä. Sen takia, mitä Antti tuossa jo mainitsikin, niin nämä haasteet, mitä meille Suomeen ja kokoomukseen on tulossa, niin ne on väistämättä edessä, ja tämä hallitusyhteistyö rasittaa meidän emopuoluetta, ja KNL:n merkitys tässä puolueyhteisössä on aivan keskeinen, että millaista kokoomuslaista politiikkaa tai millaista hyvinvointipolitiikkaa me tullaan Suomessa tekemään. Ja sen takia tätä kokoomusnuorten työtä pitää osata arvostaa ja vaalia. Tämä Nuorten liiton asema ja uskottavuus ei ole tullut itsestään, vaan se on kova ja määrätietoisen työn tulosta. Ja tämän liiton menestyksen veturina ja kasvoina toimii tämän liiton puheenjohtaja. Se, että mitä uutta mä haluaisin tuoda tälle liitolle, on se, että mä en halua, että me pelkästään puhutaan asioista, vaan me oikeasti tehdään niitä asioita. Meillä on valtavat verkostot kunnossa puolueen eri tahoilla tässä puolueessa, missä päätöksiä tehdään. Ollaan puoluehallituksessa, istutaan eduskuntaryhmän kanssa. Mutta se, kun tässä on kiertänyt ja pitänyt myöskin yhteyttä säännöllisesti kansanedustajiin, niin kyllä myös sieltä päin se viesti on ollut selkeä, että meidät halutaan mukaan niihin pöytiin, jossa niitä päätöksiä tehdään. Et usein kun otetaan kantaa, niin se itse päätökseen vaikuttaminen on jo liian myöhäistä. Sillä lailla mä haluaisin tätä liittoa uudistaa.